Joo. Terve taas kaikki. Täällä ollaan. Täällä ollaan taas vähän pidennetyn viikonlopun jälkeen ja sitten jos tehdään sellainen sovitettu alku, että puhut vähän hiljempaa. Okei, sorry, mä innostun yleensä liikaa. Mä huudan liian paljon, mutta ei mitään, ollaan hiljaa. Otetaan tässä näin vähän. Joo, käydään ihan pikaisesti läpi tässä näin yleisen pyynnöstä. Ohjelmaa pitää saada useammin liikenteeseen ja käydään NHL:n viime viikon tapahtumat läpi. Käydään nyt, mennään nyt saman tien sitten noihin konferenssivälieriin, mitä viimeksi veikkailtiin, puhuttiin, aloitetaan nyt ihan suoraan tästä, mitä alkuun nyt ajateltiin, että olisi vaikeita veikkaa. On läntisen konferenssi otteluparit, ja niin kuin me puhuttiin, Losi, St. Louis, ja mä sanoin silloin, että mä olin vähän pahoilla, mä toivoin, että ajattelin, että no St. Louis se varmaan vie. Losi johtaa 3-0 ottelun voitosta. Losi on pelannut todella hyvin. Siis jos peli jatkuu samanlaisena, siis ei niitä ole kukaan. Mikään jengi ei tule voittamaan. Ei, Losi menee kyllä nyt loppuun asti, jos toi jatkuu tuolla siis aivan käsittämättömän hyvin pelaa. Niin että puolustuspelaaminen aivan loistava, Quick ollut aivan niinku käsittämätön. Aivan fantastinen tällä hetkellä. En mä tiedä, siis nyt täytyy sanoa, että nyt pitää St. Louisilla alkaa kyllä nyt olemaan vaikeaa. Että kyllä mä nyt mä voin veikkaa yhden, ehkä 2 ottelua, voi ehkä vielä voittaa. Vähän ehkä voittaa tiukaksi, mutta kyllä jotain täytyy myös isolta pitää tapahtua. Toi ei riitä, mitä tuo tällä hetkellä. Ja vielä me näet ottelut Losille, ne on ollut ihan selkeitä. Ei ollut edes tiukkoja. Tai okei, tiukkoja, mutta 5-2, 4-2, mitä nämä nyt oli, onko se 3-1 eka, niin jos mä muistan nyt ihan oikein, mutta anyway, niin kumminkin. Ne on osin vienyt, ja jos sama tahti jatkuu, se on eteen saman tien. Että St. Louis, skarpatkaa, jos te meinaatte nyt vielä tästä jotain niin saada aikaiseksi. Ensinnäkin pitäisi ehkä lähteä taas kokeilemaan maalivahdin vaihtamista ja tällaista, mutta siis joukkueen pelin on parannuttava oikeasti. Niin, no siis siinä just niiden pitää nyt löytää se joku ihme keino, millä ne tosta meinaa vielä nyt voittaa 4 peliä putkeen ja mennä sitten konferenssifinaaleihin. No, aika vaan näyttää, ei voi tietää. Vastaan näyttäisi tulevan vähän. Lähdettiin kuitenkin siltä pohjalta, että Nashville veisi ton otteluparin, mutta No siinäkin. Mä mietin just että ei mitään. Siinä Phoenix, Korpikoski 3-1 johtaa tällä hetkellä. Ne on itse asiassa 2 ekaa peliä hän oli vähän semmosia, että mä katsoin, että okei, että Phoenix oli sitten niinku parempi. Ja Rinteellä ei mennyt nyt kaikki ihan putkeen. Ei tosissaan mennyt. Sitten 3. peli Rinteellä taas aivan loisto niin korjaus, nollat siihen. Ja nyt sitten edellinen peli 0-1 Phoenixille, niin kyllä se kirpasee, kyllähän se ottaa päälle. Ja nyt on tapahtunut just se, mitä kaikki pelkäs. Venäläiset tai valko-venäläinen ja Radulovi on ollut just tehnyt sen virheen, mikä nyt on kaikki odottanutkin. Nyt mä sanon ihan suoraan, hei. Kuinka tyhmä joku voi oikeasti olla? Radulov, Kostic, miettikää nyt vähän. Te pelaatte konferenssin välierissä, NHL playoffit, ja te lähdette dokaamaan kesken näette pelejä. Tuossa päätetään, että ei nyt lähdetään vetää pää täyteen. Pilkkuvasti siellä sitten. Ja ei siis ihan selkeä hyllyttämisen peruste, ei toista. No siis eiköhän tämä nyt jo vähän kieli. Sitten mietin nyt, että täytyy sanoa, että tässä ei voi kukaan muu syyttää ketään muuta kuin Radulov vaan itteensä. Tämä on niin siis Kostitsi sama juttu, mutta vielä niin kuin Radulovin keisissä, niin mietit, että onhan toi jo niin pöllöä. Sä tuut KHL:stä, sulla annetaan loiston mahis tulla mukaan tuohon noin. Sä pelaat ekan ottelusarjan aivan loistavasti, sit tullaan tähän. Lähdetään heittämään. Missä on se nöyryys? No okei, Radulovin kohdalla. No onhan se hyvä ja tällä. Sitä just tarkoitankin, kun sieltä tullaan oikeesti melkein takki auki, että hei vittu mä oon niin anteeksi. No ei mitään, no sattuu. Mutta kumminkin niin, kyllä mä ymmärrän se pointin, että se on hönö, se on vaan tyhmää. Miksi sä teet tommoinen? No mut ihan oikein ne hyllytti sen ja nyt katsotaan sitten, meinaako se pelaa enää sitten yhtään peliä. Trotsi sanoi itse asiassa siinä vaiheessa, kun hyllytettiin, että jos tulee voitto, niin he eivät pelaa seuraavassa pelissä. Niin meni aivan hyvin, ihan hyvin. Okei, nyt tuli vain 1-0 dunkkuun
harmittaa Nashville pois siinä mielessä, mutta että katsotaan nyt mitä nyt keksii, että kyllä, mutta täytyyhän nyt ammattilaisen vähän skarpata jo itsekin, että tossa ei ole mitään järkeä, mutta no, anyways, antaa olla.